Veljet! Paniikki! Ai. Onks meillä joku inkkaria vastaan? Ei. Mutta kun Lapi on hyvä. Kanootti. Inkari kaanotti. Toi tuli kyllä niin puskista jo. Ei, tulevat tänne Jeeska ja... Hei, kilpi mulla täällä, kilpit mulla täällä. Tulokaa joku tähän ikkunalle, mikä heittää Ei C4 alla. Pingaa mulle sitä. Missä monttu? Se on. Kolmas pingi. Onnestä Onko vielä? Onko vielä? Ikkuna. Your location has been compromised. Op 4 eliminated. Oh, mitä? Sillä oli kyllä refleksit. Siellä pääs. Joo, siellä puolet heos. Tulee jälkeen vastaan. Toininki. Kyllä kuolet tänne. Spotted. Pikkaa. Hienoa! Hyvä on saukko! Hissin portaiden puolessa joka kerrassa. Ylhäällä on edelleen pommin päällä S. Jossain tässä lähellä. No, träkkää. Evatstone. Hyvä, maissa. Op 4 Ikkunalla. Open ikkunalla. 15 seconds. Yläkerrassa. On saukko. Time expires in 10 seconds. Planttaa. 5 seconds remaining. The bomb diffuser has been successfully deployed. Keittiöpöydän takana. Keittiötiskin takana. Hyppäät vaan tuolta vaan. Siellä kulmassa. Hienoa. Hienoa! Hieno! Diffuser Hyvä, hyvä. located. Protect the bomb. No brok. No brok. Jätä ne liivit! Laita ne liivit! Tiimi! Älä tee tätä meille! No niin, kaikki aika meni tähän. No niin. Vitsi miten Mulla nuo. ei oo ansoja mistään. Locate bomb. Mutta mitään hyötyä enää. Voin Neutti kertoa, mitä söin, jos kerrot, missä olet ollut. Niin. En ole ollut missään. Mitä söit? En oo syönyt mitään. Ei mulla ole. Use your drone to locate a bomb. Hyväksytään.